Joo, terve vuoro. Pietu se pyörii vähän turhan lähellä tätä traktoria. Pietu, tähän pitäisi pikkuinen semmonen turvaetäisyys osata pitää. Sinä kun jäät tonne pyörän alle, niin kuule, et ennen myyriä jahtele sen jälkeen. Sinä aina vähän sä oot semmonen paimenkoira, niin sinä yrität paimentaa tätä traktoria. Etkä sinä et mahu ennen tänne hyttiin, kun tämä on niin pieni tämä Fiatin hytti. Niin on. Mahdottoman pieni. Joo, on vähän turhan rohkea tuo Pietu aina välillä tässä traktorin ympärillä. Ja se on vähän sama juttu itselläkin, jos minä yritän lähteä juoksemaan. Minä harvoin kyllä lähden juoksemaan, mutta jos minä haluan vähän sen vaikka ottaa juoksuaskelia, niin se tulee siihen eteen hyppimään. Tiedä, onko se sitten tuo paimenkoira, että onko sillä joku vietti, että jos yrittää lähteä juoksemaan, niin se tulee vähän niin kuin määreemään siihen, että hän määree nyt tahin ja suun. On vähän samat traktorissakin, se tulee tuohon eteen aina pyörimään. Mutta kyllä se sitten väistää aina onneksi. Mutta vähän hirvittää välillä. Mutta joo, sielläpä joku katsoja pyyti esittelyä tästä Fiat Agri DT6590, niin tehdäänpä semmonen lyhyt esittely tähän. Joo, eli traktorihan on tämmönen Fiat Agri DT6590, vuosimallia 87. Tuommoisella Quicke-etukuormoijalla on varustettu. Moottorina toimii Iveco 3,6 litrainen suoraruisku diesel ja tuntia tässä on nyt joku 5700, sanoisinko, muistelisin näin. Nämähän on lujia koneita nämä moottorit, että mitähän se sanoo, kun minä käytin tämän vähän aikaa sitten huollossa, se vaihtuvat tähän suuttimet, sietivät nuo venttiilit ja muuta pientä, niin taisi sanoa se huoltomies, että semmoinen 15 000 tuntia sopi. Aio ennen kuin tarvii ruveta sitten miettimään koneen aukaisua. Elikkä siinä on toisin sanoen mulle loppuelämäksi pihakoneet. Kun muistaa vaan huollottaa ja öljyt ja semmoset ajalla aina vaihtaa. Mikä ruusunkukka tämä ei kyllä ennen oo, mutta ei tuo vauhtia hiasta. Toisella puolella on vielä huonommassa kunnossa. Ja kun ostin, niin nämä oli ihan hyvin korjattu, eli ruosteet peitelty, eli tähän oli vejetty jotakin foliota ja pakkeli vaan iso kerras sitten maalattu, niin se oli nätti. Minä nyt haen tässä inspiraatiota, että kun saisi aikaiseksi, niin tekisi sitten pellistä uudet lokarit siihen. Joo, tämähän on varustettu kaksitoimisella hydrauliulostulolla ja tässä taitaa olla sitten, en ole ihan varma, mutta olisiko tämä vapaa paluu tämä yksi. Sitä en ole tarvinnut. Joku on tänne laittanut tosi hyvin näitä edellinen omistaja näitä valoja. Tässä on hyvin näyttää nuo valot esim. Lingotessa sinne linkkoon. Tiellä on hellan laadukkaat ledit. Olikohan nuokin hellat peräti. Tosi kirkkaat ne on ainakin. Ja samoin eessä on hellan ledit laitettu. Ja samoin on tässäkin hella value fit. On hyvin näitä valoja varusteltu tähän. Ja itse on laittanut tähän kuormoon ja yhden tämmöisen valon ja sitten tuossa on kamera, mikä auttaa. Siitä on iso apu kyllä tuossa trukkipiikki hommassa tuosta kamerasta. Hevosiahan tässä on 65, niin kuin tuosta voi vähän pietellä. Ja vientöä taisi olla se 200 newtonia 1500 kierroksella. Fiatithan on vähän semmosia kierroskoneita. Nostolaite nostaa 2900 kiloa. Ja hydraulikan tuotto taisi olla, jos en ihan väärin muista, niin 36 litraa minuutissa. Se on aika vaatimaton. Etenkin huomaa tuossa etukuorma ja hommassa, niin on se aika hias. Mulla joskus oli tuo Fortson Majori. Power Majori. No se oli siinä oli superin perä ja keula oli powerista. Se oli joku pellepeloton rakentanut jossain. Niin siinä oli katepillarista laitettu nokkapumppu tuohon
keulalle. Eli se suoraan tuo kampiakselin päässä pyöri se pumppu. Niin siinä oli virtausta ja tehoja siinä. Siinä nousi aika mukavasti se kuorma. Käykäähän kaahtumassa, siellä on ensimmäisiä videoita tällä kanavalla, niin on sitä Majorista. Lamppanna kahattu päässä ajelle sille ja toistakymmentä vuotta sitten. Se on perunalla kuvattu, mutta kyllä siitä sopi sen idean. Olen kyllä tykännyt tosi paljon tästä piharaktorina ja tuolla metässäkin männöö se. Ja on ketterä kone menemään. Mutta hytti tässä on kyllä pieni. Jos tämmöstä metästä, niin kannattaa ehkä ehtiä sitä vähintään. No 80-90 olisi kyllä ihan huippu. Se CL-malli. Siinä se koppikin olisi vähän isompi. Ja niin kuin jo sanoin, niin tämä hytti on kyllä todella ahas. Tänne ei pietukaan ennen. Pentuna pietu mahtuu olemaan tuossa jalkotilassa, mutta ei mahu ennen. Esimerkiksi tuolla näkyy tuo taavetti 1290, niin siinä on ihan eri tilava tuo ohjaamo kuin tässä. Tunteja oli tuo 7578. Sanoinko minä äsken 5600? Taisin vähän valehella sitten. Eli 7600 tuntia. Mutta vielä sopi varmaan toisen mokoma huoletta ajia. Edellisen omistajan mukaan tähän on kytkiremontti tehty siinä 5000 tunnin paikkeilla. Olikohan 5500 tuntia. Keraaminen kytkihän näissä on. Se ei kyllä paljon kestä tuota luistattelua. Se on siinä mielessä huono tuo etukuormojen kanssa, varsinkin lumihommissa, niin mielellään vähän aina luistatteli sitä kytkintä, mutta massakytki olisi siinä mielessä parempi. Mutta keraaminen kytkin tietysti kestää petoja hyvin. Siellä on muuten, katsokepas semmonen video, jos kiinnostaa tämä Fiatti. Tältä kanavalta löytyy, missä vaan öljyt tähän Fiattiin, niin siinä käyn läpi niitä lippuja ja lappuja, mitä tämän mukana tuli. Tässä tuli aika hyvin niitä alkuperäisiä kaikkia ohjekirjoja ja muita tositteita, mitä on ollut. Niin siinä näkyy tämä uutena ostettu tuohon Outokummun lähelle yhdelle maatilalle, niin tästä ei ole kun, olisiko alle 40 kilometriä varmaan on siihen tämän alkuperäisen kotipaikkaan. Sitten tämä on tosissaan ollut sillä Joensuussa ja en tiedä missä kaikkialla lie pyörinyt. Pistäkää viestiä, jos on tuttu kone. Joo, pistetään Iveco tulille ja katsotaan vähän näitä hallintalaitteita. Tässä on tosissaan käsikaasu ja vaihteet meillä on tällä oikealla puolella. Ne taisi sinne 80-sarjan Fiatissa olla tässä keskellä ja 90 ne siirtyy tänne oikealle puolelle, mikä on tosi hyvä asia. Tässä on 12 plus 4 on vaihteet. Eli 3 aluetta ja pakki ja sitten 4 on näitä vaihteita. Oikealta meiltä löytyy myös tämä nostolaitteen hallinta. Eli tässä on tämä itse nostolaite, jota en kyllä ole käyttänyt varmaan 2 vuoteen, kohta kerron syyn. Ja sitten tässä vieressä löytyy tämä mikä kyntovastus, vai mikä tämä nyt on nimeltä. Ja tästä löytyy sitten nuo hydrauliikan ulostulohallintavivut, elikkä näin. Hydraulinen työntövaras, ehdoton varuste juontokourahommissa. On hyvä. En tiedä mitenkä tulisin toimeen ilman. Niin, katsokepa
kun lasken nytten tästä nuo nostolaitteet alas. Ja sen kerralla sitä alas laita. Yritän tälleen pikkuhiljaa laittaa. Ne on hirveän jykellys. Näin. Ja mitä on noita foorumeita lukenut, niin siellä on tosi monella muullakin Fiatin omistajalla sama juttu. Mutta se ei minua häirihe, kun tässä on tämmönen hienous kuin Click-Clack. Tämä on mahtava keksintö. Tätä minä oon käyttänyt. Mulla on tämä siedetty tänne ihan alas. Ja sitten tuosta kun painasen, niin nostoloite nousee. Näin. Ja tästä napista sopi hallittua sitä. Jos halutaan vähän laskoa, niin painettaan varovasti. Näin. Tai sitten jos halutaan alas tuottaa, niin painaa tämmösen pohjaa. Niin se männöö silloin alas asti. Tai se männöö niin syvälle, mihinkä on tämä siedetty. Elikkä tämä jos nyt laitetaan vaikka tuohon puoleen väliin ja painostetaan alas, niin nostoloitepa ei laske kassi kuin siihen puoleen väliin. Näin. Tämä on kyllä hyvä. Ja tuosta alas. Ja tuosta ylös. Ei tarvii kurotella tuonne lattian tassa ja tällä sopi kyllä tosi tarkkaan. Ja sopi tosi hittaastikin laskettua jos haluaa. Näin. Kyllä. En tulisi toimeen ilman tätä. En tiedä, tuon nykiminen voi johtua, että onko se tässä Click-Clackin vaijerissa suottaa olla joku ennusti semmoista, että se suottaa siitä johtua. Mutta minä on nuo vivut unohtanut kokonaan ja käytän pelkästään tätä. Sitten tieltä kuljettajan vasemmalta puolelta löytyy 4-vedon kytkin ja ulosotto. Alaspäin on normaali 540 ulosotto ja ylöspäin ajovoiman ulosotto. Eli jos vaikka tekee jollain giljotiinikonnella puita ja tulloo tukos, niin sopi pyörimään se vaikka vierään suuntaan sitten tällä pistää pakin päälle ja vähän perruuttaa. Ongelma ratkaistu. No sitten koukun laukaisu on tässä. Tästä on vaijeri mennyt poikki. En oo sitä aika harvoin tulloo tuota koukkua muutenkaan tarvittu. Ja tässä on sitten tuo ulosoton kytki. Näin. Ja toiselta puolelta samasta kohti löytyy käsijarru. Tuossa on sitten takapyörille lukko. Tässä. Ja tähän Fiattiin on laitettu tänne vasemmalle puolelle nämä etukormo ja hallintalaitteet. Eli tästä nousoo. Ja tässä on sitten kauhan kallistus. Nostetaanpas vielä vähän. Noin. Soinko minä samaan kuvaan sattuu? Ja tässä on sitten kauhan kallistus tässä. Vähän se on tämmönen verkkanen, mutta tietysti kun kierrosta laittaa, niin kyllähän se sitten ruppee liikkuu. Voipiko tän sillensä hittaksikaan haukkuu. Kyllähän tuolla on toimeen tullut. Mutta kyllähän se jos hyvä haluais, niin joystick-sarja tähän. Siitähän olisi näppärä käyttää etukuormoja tai ja sitten en tiedä sopiko tuonne isompia pumppuja. Tulisi vähän tuota tuottoa enemmän, niin se ruppeisi liikkumaan
sutjakkaammin tuo kuormaankin sitten. Joo, tänne on laitettu sitten nappi, mistä syttyy eteen tuonne alle nuo valot. Eteen syttyy tuonne kauhan valota tuon kuormoon ja tästä menee sitten se kamera päälle. Tästä pystyy pikkusen näkemään niitä rukkipiikkiä, ei tarvi ihan lotota missä ne menee. On sitä iso apu, vaikka aika köykäinen on tämä näyttö, kun tämä näyttää vielä peilikuvana kaiken lisäksi, eikä se ole käännettyä tätä ruutua silleen, että se näyttäisi oikein. Ja toinen nappi on tuo takalasin pyyhi. Se on kyllä tosi hyvä varuste tässä. Se on jälkiasennettu. Tässä on sitten takamajakka lähtöpiälle. Ja tässä on nuo kattomajakat. Eli 3 majakat on tässä, mutta yksi on pimmeä, siinä on joku kosketushäiriö. Sitten puhaltimen hallinta ja kylmä ja lämmin ja etupyyhkimet ja pissapojat ja tämä ei toimi. Aha, toimii. Minä olen aina manannut, kun aika pimmeitä on tiellä, mutta toimiihan tämä. Fiatti yllättää vielä. Tämä on mulla nyt muutama vuosi ollut ja jaksaa vaan yllättää. Sitten löytyy radio. Joo, ei kuunnella sitä. Sitten tiellä on näitä, tuosta on mennyt vähän rikki ja kattoluukku toimii, mutta no sylinterit on kuolleutunut, ei pysy yllällä, ne vois kyllä laittaa, niin olisi se mukava kesällä ajella. Kattoluukku auki. Ja ei tosissaan Merkkon reviiriä ennen. Käytiin sillä huollossa, niin ne laittavat tämän, mistä nämä tyypillisesti alakkaavat vuotamaan peräöljyä. Elikkä mikä tämä nyt on nimeltä? Tämä on semmonen tunnistelijataankomännö tässä. Tämä on se, tästä se ottaa vissiin se kyntövastuksenkin haistellaan. Niin tuolta ruppee nuo stefat vuotamaan, mutta ne on nyt laitettu, niin ei tiputa ennen sieltäkään. Ja joku on laittanut tähän tämmösen vahvikkeen. Tämä ei niin kuin normaalisti ole tässä, mutta joku noheva on pistänyt. Tuosta voipi vähän päätellä. Minä nyt on vuonpäivät mainostanut MTP Hydrauliikko Joensuusta. Tämä on siellä ollut pihakonnena. Siis ei tosissaan ole mitään mainossopimusta meillä, mutta ei ole tullut otettua poiskaan. Edellisen myyjän, keneltä tämä ostin, niin ainakin valehteli, että se on siellä ollut 10 vuotta pihakonnena. Eli aika kevyellä käytöllä. Joo, kyllä nämä Fiatit pitää aika hyvin no arvossa. Jos kahtella noita isojakin Fiattia, 110, 90 ja saatikkaasta joku 108, 90. Saattaa olla joku 89 vuosimalli vaikka, niin hinta saattaa olla 25 000 30 000 niillä isoilla traktoreilla. Ja kyllä tämmöisestäkin vielä ihan setelirahaa joutuu maksamaan. Semmonen olisi hyvä, onhan tämäkin näppärä ja ketterä, mutta kyllä jos ehtii tämmöistä 90-sarjan Fiatia, niin ehkä suosittelisin 890 vähintään. Mutta sitten ne hyppää siitä isommat, jos sitten kutoskoneisiin 190, niin sitten tässä polttoainekulutus kasvaa ja tarviiko semmosia tehoja sitten pihahommissa. Tässähän on 4 sylinteri, niin tämä 6590. Sama kone kuin 70-90, mutta tästä on puotettu se 5 heppoa poikki. Mutta joo,
enpä minä nyt tiedä mitä muuta minä tästä osaisin sanoa. Pistäkää kysymyksiä, jos jää joku vielä mietityttämään, niin esitellään sitten lisää. Kyllä. Eipä mitään. Palataan. Näkee. Käykää katsomassa muitakin videoita. Tällä kanavalla on lumihommia tientällä ja juontokouralla ajella. Ainakin semmonen video oli, kun kyllä tämä lumikola voittaa. Siinä näkyy, miten lumihommat hoituu. Ja taitaa olla muutama linkkausvideokin tällä. Käykää ihan tutustumassa, jos kiinnostaa.